Hyi saatana. Tervetuloa Sipan jatkepäivälle. Tällä kertaa jatketaan tätä mun talvipommin E39 lukkoperän väsäystä. Edellisessä osassa tosiaan katsottiin, että hammaskosketukset on ok lukkoyksikön kanssa, ja nyt sitten jatketaan mittaamalla lukkoyksikön välyys. Se tapahtuu kasaamalla lukkoyksikkö ilman esijännityksen tekeviä jousiprikkoja ja mitataan paljon jää tilaa jousiprikoille ja lukon kannelle. Ja joo, en laittanut tuota tasausperästön toista ratasta, mutta varmistin myöhemmin, että tulos on sama myös sen kanssa. No niin, eli lukkoyksikössä on tilaa 19,14 milliä. Sitten laitetaan jousiprikat vastakkain ja mitataan paljon ne vie tilaa. 4 milliä, eli vähennetään se ekasta numerosta. Sitten vielä mitataan kuinka paljon lukon kansi vie tilaa ja vähennetään vielä se. Jäljelle jää 1,04 milliä tilaa. Femarispeksi on, että 0,1 ja 0,4 milliä pitäisi olla tilaa, eli tuo reilu milli on liikaa ja lukon esijännitys on vähemmän mitä se pitäisi olla. Tonne siis pitäisi vielä lisätä 1 0,5 milli simmi, niin oltaisiin tosi lähellä. No, mulla on kumminkin 3 levyparia tässä perässä ja auton talviauto, niin eiköhän se tuo pienempi esijännitys ole ok. Lyhyen koko romu kasaan ja lisätä se puuttuva simmi, jos tuntuu, että esijännitystä ei ole tarpeeksi. Niin joo, ja mulle muuten sanottiin myöhemmin, että tämä rako, mihin pistin nuo simmit, olisi väärä, että ei ehkä kannata katsoa mallia tästä videosta. Noiden simmien mukana pitäisi ilmeisesti tulla asennusohje, mutta minä en sitä saanut, koska nuo simmit tuli mulle välikäen kautta. No, korjataan tuokin myöhemmin, jos tulee ongelmaksi, kun en minä silloin peräkasatessa tiennyt, että nuo meni mahdollisesti väärään rakkoon.
No niin, ennen kuin voidaan pistää tuo peräläjä, niin vielä yksi ongelma, minkä huomasin. Eli tässä on tämä takakansi, mikä on se E38 takakansi. Ja mä nyt just hoksasin semmoisen, eli jos verrataan tähän E39 takakanteen, niin voihan nyt vittu, sehän on kapiampi tämä E39 kanssa. Vaikka se on sama mallinen, niin se näyttää olevan niin muutaman sentin leviämällä nuo E38 kiinnityskohdat. Eli tätäkään ei voi pistää tähän, kun tämä on totta kai kapiampi, kun tämä on se K-perään niin, homma. Niin, Joopa se joo, se on nyt pistetty vähän niinku palaseksi tämän näin, eli sähän tehty sitä oikein kone. Ja mulla on tosiaan tämä on E39 perään takakansi tämä, niin mä käytän nyt tätä vähän niinku jiginä, että mä tässä kierretangosta tehdä semmosen, että saan tällä tähättyä nämä kohakkain sillä ja tehdä sillä, että nämä palikat tässä olisi oikealla kohillaan vähän niinku tähän malliin ja hitsaa täppäilen paikalleen tästä näin, ja sitten kun se on tämän jigin kanssa täppäyty paikalleen, niin sitten hitsaa niin loppuun. Niin. Tämmönen extra operaatio tälle bolt-on perälle näköjään niin tuli, mutta eipä tämä nyt kun hitsauskone, niin aivan mikään mahdollista. Vähän erikoinen vaan näyttää, että ei ole niin vähän jotenkin vinossa niin tuo erikoisen näköinen, vaan eipä se varmaan haittaa mitään. Että sen takia mä vähän niin käytän tätä jiginä tätä E39 omaa takakantta, että mä saan tämä kaikki muodot mitä tässä on niin mukaan tässä, mitä tosiaan että tämä näyttäisi olevan niinku jollain vinossa, mutta tosiaan mä mittailen, että ne tulee samoihin kohtiin, niin se on sillä selvä tämä homma. Joo, olipa se homma, mutta nyt on tosiaan tämä levy on tasan keskellä tässä, tai siis tämä itse perään takakuori tässä näin. Tää on täysin keskellä, täysin tasaisesti tässä näin. Ja nämä on pultattu nyt vakiokohdilla. Mä saattaa näyttää, että mä oon ihan täysin vinksalla ja se on ihan ok, koska tämä on täysin vinksalla. No, niin ainakin nämä takakainen nämä kiinnitykset on niin vähän joka suuntaan minusta niin vinossa verrattuna tähän. Että se nyt on miten tämä perä sattuu tuolla autossa olemaan. Niin. Mutta nyt kun tämä hitsataan tähän paikalleen, niin sen pitäisi olla oikeilla kohdilla nämä kiinnitykset ja kaikki. Ja tähän nyt jäi mahdottomat aukot tänne, että pitää varmaan leikata ne palainen alumiinia tuonne väliin ja hitsata sitten semmonen, kun melko mahdoton homma olisi muuten täyttää tämä homma, mutta eikä sitä mene, että tää nyt ruvetaan tuohon täppäilemään vähän kiinni Siitäpä sitä voidaan hitsailemaan. Mä vielä kun oli semmoset mahdoton rako tässä välissä ja piti niin se vahjuilvy tuosta leikata pois, niin mä leikkasin tommosen alumiinilimuuttainen, joka toimi nyt niin vahvikelemuna ja limuna ja täytteenä tähän välille, että mä nyt hitsaan tämän levyn tästä niin joka puolelta nyt kiinni, niin saadaan tuo laitettua. Niin okkaanpa saa hitsattua siitä. Three weeks later. Takakansi on nyt muokattu. Mä en oo yhtään tyytyväinen, minkä se tuli. Se oli aivan niinku hirviä pelsereikä homma muokata sitä takakansia. Oikeastaan ei se muuten, mutta se hitsaaminen ei tahtonut onnistua mitenkään, kun valuu alumiinia ja muuta alumiinia ja sitten pikku kolvakottaa tikillä, että se on nyt ihan paska meikän mielestä, miten se nyt sattui tulemaan, mutta toivotaan, että se toimii ja kestää, niin pistetään paikalle, kun mä en oikeasti ihan varma, että passaako se auto, että menikö ne ihan kohdalle, niin en jaksa enää sen takakannen kanssa käyttää enemmän aikaa, niin tää vähän tiivisteliimaa hyvän paikalle kokeilla, että toimisiko se tuolla autossa se takakansi sitten oikeasti. No niin, nyt pistin noita pultteja kovin tiukkaan, antaa vähän se liima jämähtää ja sitten kiristää vasta nuo pultit loppuun.
No niin, se paistuttaa siellä. Minusta mä istuu oikein hyvinkin, että minusta tämä asento on niin pitääkin täällä. Joo, en mä tiedä minusta, että on niin pitääkin. Vähän näyttää, että täällä ylhäältä se ottaa kiinni vaan. Kyllä sinne pikkurako jäi tuonne vaikka. Semmoinen oli ero, että tämä oli omalla kierteellä tämä perään tämä yksi korvake ja E39 oma oli läpipultilla, mutta se ei nyt haittaa. Mä pistän vähän sinne kupari tahannaa tuonne, että se ei heti hapetu sieltä pilalle tuo. Ja pistetään vaikka se pulttikin tuohon takaisin. Pyörätettäkää tuo mutterikin tuohon paikalle, niin ei me hukkaa, vaikka se ei nyt oikeasti tarvi sitä. Pysyy vähän tallessa ainakin, jos tää tarvii joskus. Niin, tässä on tämä seuraava roppelin, että tämä kartaani on tosiaan liian pitkä nyt. Onko tuo, tai mitata itse asiassa tuo tarkka mitta, mutta se näyttäisi, että se on, onko se parisen senttiä liian pitkä, niin tämä kartaanista ottaa pari senttiä pois ja lyhentää, niin sitten tehdään vaan pyörätään nuo vetarinpultit vielä paikalleen ja otetaan sitten tämä kartaani irti ja käytetään tuolla sormissa pikku mutka sitä, niin ei pitäisi olla iso homma, kun meillä on nykyään nuo vehkeet, millä tehdään.
No niin, siinä oli hommaa, mutta se nyt lyhyen mä otin 3 senttiä sitä pois. Mä tosiaan niin näyttämään tikilästä sulattelin läpi asti sen sauman tuosta. Sitten se vähän näyttää repeilestä, että mä vielä mikilästä vetelin tuohon vähän lisää materiaalia vahvuttu tuohon, että se olisi enemmän matskua tuossa sauman kohdalla. Niin eikä se niin toimi nyt, niin pultataanpa takaisin. Se, tässä nyt mitään ihmeellistä samassa järjestyksessä takaisin mitä tämä olikin, niin jatketaan sitten kun tämä on autossa paikallaan tämä näin. Mä eikö se kuvata tämä asennusta, eli tuvan pultilla kiinni ja toiseen päähän CV-nivelklipsillä kiinni ja sillä selvä. Niin nakataanpa tuon seuraavaksi autoon, kunhan mä oon pulttanut tämä takaisin läjää. Ensin vähän liimaa tänne, tai mitähän vitu. Tämmöstä mönniä tämä on, että en oo CV-nimelle rasvatteilla pihalle heti tuolta välistä. Ainakin mä olisin katsonut CV-nimelle ohjeita, niin tänne pitää pistää tämmöstä mönniä. Tänään hyvinhän tuli pitänyt, että tahtoo olla, että jos et ole tarkkana tämän CV-nivelen kanssa, niin kun se pultti tähän kiinni, niin rasvat lentää pikkuhiljaa pihalle tuolta ravosta. Pistetään pikkusen tätä näin sinne ja nyt se kardani paikalleen tuohon noin. No, mikä sillä nyt on? Ei totta seissään saa. Niin kuin näette, tässä on nyt ihan uusi karta, eli tää nyt meni ihan sillä vituksi, että mä rupesin sitä ensimmäistä tekelettä asentamaan tuonne. Yksi juttu mitä mä en hoksannut tarkistaa, niin tämä laippa, niin tämä oli oikeesti pikkusen isompi tuossa E38 perässä mitä tuo E3 osassa. Mä luulin, että tämä on se pienin koko mikä E3 on saatavilla. Että se oli se neloskoneen koko se pienempi CV vielä. Mä en tiedä, siksi koska tää oli 523, niin tässä on tänne ihan sällittävän pikkuinen CV-nivel, niin eihän tämä E38 perään tämä laippa passannut tähän. No, se kun tää nyt pitäisi tänään viikonloppuna ajan takaisin tämä auto, kun tää on tosiaan mulla talviautona, niin mä vaihan sitä siitä auton omasta perästä sen laivan siihen perään. Sehän siihen meni. Tämä on se E38 perään laippa. Vaan se laippa oli senttiä lyhkäisempi mitä tämä on, niin nyt tämä kartaani on sentin liian lyhyt, tai siis oli. Ja pitkän kanssa aina pärjää, vaan lyhyt on vähän perseestä, niin mä sitten pätki palasiksi, eli kummatkin päät irti ja tuolla meillä läjää ylimääräisiä kartaaneita, niin otin sitten pitkän putken ja lyheni sopivaksi ja hitsasi. Eli sama homma uudestaan kumpaakin päähän vielä, ei uudestaan. Ja nyt tämä on, se alkuperäinen oli 3 senttiä lyhyempi mitä tämä alku. Se ensimmäinen on 3 senttiä lyhyempi mitä se alkuperäinen, tämä on nyt 2 senttiä lyhyempi se alkuperäinen. Niin nyt jos tämä vihdoinkin menisi niin paikalle, että sormet ristissä toivotaan niin, että saadaan vehkeen takaisin ajoon, niin koitanpa ruvata paikalleen tämä. No niin, sitten vielä viimeinen homma, eli öljyt sisään. Perus 75V 140 lukkoperäöljy. Lorrutellaanpa nämä sisälle ja sitten tämä homma alkaisi olla pulukassa.
niin, mäkin just semmonen, mitä käytännöllisen takia tarvii tämän lukkoperä, eli tämmönen helvetin sohojommassa täällä 10 senttiä tiellä, niin jos lukkoperää, niin tämä jäisi tähän vaan paikalleen sutimaan, saisi niinku nytkytellä eestakaisin liikenteeseen, mutta nyt on niin lukkoperä, niin se pitäisi lähteä oikeesti möyrimään kummallakin renkaalla, jos se pelaa ja mennä nätisti tästä sohojommassastakin läpi. Mikä tässä nää nyt on, niin kokkeleva pelaa koska. No niin, mulla alkaa tuo aika olla kortilla, mutta katsotaan nyt saatais äkkiä vilkastua mikä tälle lukkoukselle tuli. Mulla on veikkaus, että niistä lukkolevyistä, mitkä oli ne ihan pienet säälittäkokoiset levyt siellä, niistä vaan se kitkapinta kulunut pois ja sitten se luistaa läpi. Sitten mä taas tässä kokkeilin, että tuntuu, että mä lukottaa, mutta siellä edelleenkin ne jousepaa näitä levyjä siellä, että se on vähän niinku hiiressä se homma, niin sen verran lukottaa, mutta tähän pistää renkää vääntää renkaasta, niin saat ihan hyvin käsin pyöritettyä sitä ympäri, että se ei niinku silloin vastusta ollenkaan, vaikka se nyt vielä vastustaa tässä. Ja toiseksi sitten, silloin kun tää purettiin viimeksi, niin sieltä löytyi mahdottomasti metallihilettä tuolta seasta. Ja se vähän äänti silloin tällä tämä perä. Ja nyt on oikeesti ruvennut koko ajan pientä voliinaa pitämään tää perä. Niin mulla on pikku veikkasta. Se oli jo silloin laakerit paskana ja nyt on vielä enemmän paskana. Ja sieltä löytyy varmaan metallihilettä seasta sen lisäksi. Että senkin takia oli niinku. Mä eka ajattelin, että mä tähän laittaisin toisen lukon, mutta en sitten pistänyt, kun tämä tuntuu olevan paskana ja mä saan sen toisen uuden perään, missä on ehjänä laakerit niin tilalle, niin siksi en tähän koskenut enää. Hyi saatana. Pikkusen on metallihileet. Niin joo, tämä tilanne näyttää olevan vielä katastrofaalisemmin mitä mä ajattelin, että on aivan tämmöstä metallihileen maalin näköistä tämä öljy, että ihmettä tämä ei enkä enempää ääntänyt miten tämä äänti aikaisemmin. Ja mä en usko tosiaan, että tämä on nyt tästä lukkoyksiköstä riippuvaa, koska tätä metallihilettä oli jo silloin kun mä purin tämän perään ja tämä on volissu. Just niin kuin pinjonilaakeri, kun se on rikki, niin volisee tämä perään. Niin tämä on sieltä jauhautunut paskaksi. Ja tämä itse Racing Thiefsin lukkomöykky tuolla näyttää ihan niin kuin hyvältä. Se en hoksaa, että siinä olisi niin mitään rikkeä. Se on tosiaan ne, kyllä muuten jumittelee tuo pinjoni tuolla, että joo, se on valmis. Mutta en hoksata mitään katastrofaalista vauriota tuonne olisi tullut. Eli se on varmaan tosiaan ne kitkapinnat sitä mennyt sököksi. Joo, minä en nyt jaksanut videoa tämän perään purkamista. Että jos te haluatte nähdä, miten tämmönen 188K perä puretaan, niin katsokaa se mun tämän lukon asennusvideo siinä, niin näkyy paremmin, miten se puretaan. Mä purin tämä, tässä ei mitään aivan hirveitä yllätyksiä ole, että miksi se nyt ei enää tämä perä pitänyt, niin näistä kitkalevyistä, niin otetaan vähän puhtaammaksi. Näistä kitkalevyistä on vaan se kitkapinnotekavon kokonaan pois, eli tämä puoli on nyt taitaa olla se tuo vetarin puoli. Se on se näkyy tuon kameralle, niin se on tuossa mihin tämä ottaa tämä tasauspyörästön ratas tuohon kiinni, niin se on siitä osalta hinkannut tuo kitkapinnotteen pois ja sitten tämä sisäpuoli mikä vastaa tänne, niin se on hinkannut täältä puolta kitkalevyjen pois. Se on vain yksinkertaisesti, kun nämä on näin pienet nämä kitkalevyt verrattuna niihin oikean perään kitkalevuihin, niin nämä kulluu äkkiä puhki. Ja mä en muista, onko Racing Thiefsillä saatavilla näitä erikseen, eli nyt jos mä haluais kuntoon puoli vuoden ajon jälkeen, niin nämä pitäisi nämä levyt vaihtaa, mutta kun mä sitä näitä ei saanut erikseen, niin pitää koko paketti ostaa uusi, niin meneekö mä sanoisin, että älkää ostako näitä. Että se nyt oli varmaan tiedossa jo vähän etukäteenkin, mutta nyt tuli toinen varmustus, että mä tosiaan pelasin aluksi, mutta sen jälkeen kun puoli vuotta ajelin, niin se käytännössä luisti läpi niin avoin perä ajossa. Ei mitään iloa. Näissä nyt oikeastaan
Ne on ihan tasaisesti kulunut näissä mitään ihmeellistä. Ja no itse asiassa, vaikka mä en nyt Precision lathella tehnyt näitä, niin näyttäisi ottaneen tasaisesti, ettei ole sillä tai jossakin laikkuja sun muuta. Että, no, niin tää on varsinkin ollut tasoinen. Oikeastaan tässä on vissiin vähän jo niin ihan kunnolla, öljykään ei ole enää päässyt välillä, tullut metallia vasta, se on hinkannut tuommoiset urat tuohon. Toinen puoli on säilynyt vähän paremmin siellä. Ja sitten näissä on semmoiset jousiprikaat täällä, mitkä painaa näitä rattaita yhteen. Ja se nyt niitähän vasta tulee normaalia parempi, isompi kuorma, kun on nuo jouset täällä keskellä, niin nämä näyttää ottaneen vähän itteensä. Eli tuo on kulunut jonkun verran, ei edes pahasti, mutta tämä toinen puoli on mennyt oikeasti huonon näköiseksi täällä, että se on ihan hinkannut metallia vasten täällä näin. Ja onko joo, nämäkin on niinku normaalia enemmän kulunut, mikä on nyt ihan oletettavaa, koska nämä muuttaa miten tämän perän tarvitsee pelattavaksi. Ja sitten nämä laakerit, niin ei nyt mitenkään pahalta, siis nämä näyttää peruskuluneilta, että tuosta, no itse asiassa tämä iso pinnuunilaakeri on, no en tiedä, tämä on itse asiassa mennyt varsin huonoksi, koska nämähän pitäisi olla sellaiset kiiltävällä pinnalla nämä laakerit tästä näin. Tai nämä on kulunut ihan tommoseksi harmaaksi. Mä sitten tiedä, onko se oli jostain pikkusen oli metallimuhjua täällä, sen mä purin tämän perään silloin vuosi sitten. Mutta mä vähän veikkaan, että se mitä on lähtenyt näistä metallia sun muuta, niin no se on vittu siellä nyt. Niin se on syönyt näitä laakereita. Niin kuin tämä näkyy tämmöisen vitun mustan metallimuhjun peitossa joka paikka täällä, niin siinä näyttäisi vähän niin kuin tätä laakeria syönyt. Ei tämä on täysin entinen ja eihän tämä nyt mikään älyttömän kova ääni ollut, mutta selvästi kuulit, että tämä pinnuunilaakeri ei ole enää terveessä kunnossa. Itse asiassa kun pyyhtii jotain öljyä pois, niin täällä näkyy tämmöisiä laikkuja niin tuossa noin esimerkiksi. Niin siellä on ollut metallipalasia täällä selässä ja se on laakeri nyt, pinnuunilaakeri alkaa siellä menossa, että tähän pitäisi nyt vaihella ainakin pinnuunilaakerit ja samalla nämä poskilaakerit, kun ne on oikeasti helppo vaihtaa, niin ne pitäisi vaihtaa tähän perään, että tässä saa ehjää. Tämä pidemmän mä purinkin ja ei tämäkään katastrofaalinen ole, mutta niin kuin näette, niin siinä näkyy tommoset selvä jälki tuossa, kun se on kulunut ja tämä näin on tuo näköinen. Ei tämä nyt siis superpaha ole, mutta menossa sököksiä, niin se tosiaan ääntäkin, että se silloin tällöin volisee. Mutta joo, tämä nyt vahvisti vähän mitä mä epäilinkin, että näistä on vaan kitkapinta kulunut pois, niin siksi tämä alkoi luistamaan tämä lukko. Olisi ollut kiva, että se olisi yhden talven pitänyt nuo, mutta ei näköjään pitänyt, mutta sen pituinen se. Mä nakkelin tämä tuonne meidän perien hautausmaalle ja käytetään näitä osia sitten joskus, jos tarvii johonkin. Eiköhän video ollut tässä. Mä lisään tähän loppuun, jos mä kerkeen nauhoittaa jotakin parempia lukkoperätestejä tällä autolla, mutta jos ei ole, niin sitten ei ole.